Tuomas Kuronen on koskimelonnasta yksi Suomen parhaiten menestyneitä melojia, etenkin freestyle-melonnassa. Miehellä on EM-pronssia vuodelta 2006 ja viime vuonna myös pärjäsi hyvin MM-kilpailussa. Pronssimelonnassa ei melota kansainvälisen kisoittamisen siellä vauhdikkaasti. Tuomas puuppaa yli Könkäinen, laskee nopeimmat linjat varmasti. Tuomas on ehdottomasti yksi Suomen taitoimmista extreme-melojista. Näytti myös eilen väliin sieltä. Ja numero 12 Myllynen Harri, Lieksan meloja. Erittäin vahva väkevä meloja. Kylän suurin hauis on tällä miehellä ja se kyllä näkyy menossa. Harri valitsee pikkusen erilaisen reitin, tulee tänne kalaportaisiin. Ja siellä nää aika vauhdikasta. Nyt on harva pikkusen mennään kylkimyyryllä, mutta kajakki pysyy kyllä pystyssä. Pystyssä ja saadaan keula sinne alaspäin, saadaan hyvälle linjalle. Ja nyt tullaan kovalla vauhdilla sieltä kiireessä